Jani Laine, nyt on kolmas kiinnostele, finaalipaikka, eli yhden voiton vaan. Tulee aikamoinen ilta. 4-3 voittoja jatkoajalla. No oli aikamoinen. Vähän samantyyppinen peli kuin viime peli, että tasainen vääntö ja ne tuli tasoihin ja meni ohi ja me tultiin tasoihin ja sitten saatiin vielä se voittomaali siihen. Et hieno peli meiltä. Mitä olet tyytyväinen tuohon joukkueen? No reiluun, no melkein 70 minuuttia pelattiin. Ihan hyvin pelattiin. Et vähän liikautettiin jäähyjä siihen. Taas siihen puoliväliin, että vähän päästettiin kärpät helposti mukaan siihen niiden jäähyjen kautta, mutta pitää olla ihan tyytyväinen tänne. Aika älytön sitten tasoitusmaali siinä viimeisellä minuutilla. No joo. Pisti aika pieneen aukkoon, että siinä oli varmaan joku kiekon verran sinne meni. No joo, en mä tiedä mistä kaverilla on tommonen kuti, että on tää aika huikea, että se on näyttänyt sitä tässä pitkin kautta ja toivottavasti näyttää lisää vielä. Mutta on aika lailla teidän onni, että teillä on tommonen jätkä siellä. No on kiva, että on meidän joukkueessa. Poikkeuksellinen matsi, kaksi edellistä tein voittomatsi, sulle voittomaalit. Tänään ei sulle niin paljon pisteet tullut, mutta tänään kovaa duunia, paljon aloitusvoittoa ja aika perussumista Jani Lajusta. Joo, vähän ehkä harvemmin tulee niitä pisteitä. Nyt on vähän tullut niitäkin, mutta yleensä toi on peruspuurtamista ja kovaa hommaa, että sitä yritetään tässä tehdä joka ilta ja toivottavasti se tuo tulosta sitten. No voisitko sanoa, että Janne Lajunen tavallaan korostuu sitten playereissa, että tavallaan silloin se työntekosta polkitaan? Siihen mä pyrin, että paljon töitä, että yleensä jos tekee asioita oikein, niin silloin tulee hyvä tulos, että siihen pyritään, että mä tekisin mahdollisimman hyvin noita hommia. No nyt on se katkon paikka teillä kotona sitten maanantaina. Millä fiiliksillä lähdetään sinne varmaan hyvillä? Kuitenkin kun sanoit, että tässä on Rija ja Lahdella aika paljon. Teillä oli 2-0 voitto, Kärpät tuli otteluvoitosta tasoihin. Ja just niin pelit on mennyt, niin kuin sanoit, että on ollut johtomaaleja, pari maalia edessä ja sitten on tavoiteltu edes takaisin. Mutta nyt teillä on se tärkeä kiinnus. No joo, mutta se on peli, yksi peli muiden joukossa, että sinne pitää lähteä ihan täysillä pelaamaan. Että ei me saada mitään ilmaisiksi, että kyllä meidän pitää vaan painaa sitä hommaa siinä, meidän omaa hommaa ja yrittää sitä kautta saada se voitto. Tästä voitosta tsemppii tuonne maantaan. Kiitos paljon.